Suomi on Euroopan kärkimaa nuorten itsemurha- ja huumekuolemissa. Joka 10. suomalainen syö masennuslääkkeitä ja nuorisorikollisuus ja väkivalta on lisääntynyt huolestuttavasti. Suomea sanotaan hyvinvointivaltioksi, mutta enemmän täällä kaupungin lähiöissä kyllä näkyy pahoinvointi. Mä oon Anita Austero, SDP:n toinen varavaltuutettu Helsingistä. Mä omaan lähiötaustan ja aidosti tiedän, millaisten ongelmien kanssa ihmiset täällä kamppailee. Me ei tarvita Helsinkiin mitään pilvenpiirtäjiä, vaan toimivia peruspalveluita ja hyvinvoivia ihmisiä. Me tarvitaan laadukasta varhaiskasvatusta ja perusopetusta, viivytyksetöntä hoitoon pääsyä ja toimivia päihde- ja mielenterveyspalveluja. Me tarvitaan lapsiperheille suunnattua varhaista tukea ja lasten ja nuorten syrjäytymistä ehkäisevää toimintaa. Helsingin tulee olla kaupunki, jossa jokaisella on mahdollisuus asua tulotasosta riippumatta. Helsingissä meidän on turvattava kohtuuhintainen asuminen ja huolehdittava asuinalueiden viihtyvyydestä ja turvallisuudesta. Tulevaisuuden Helsinkiä ei rakenneta ilman hyvinvoivia asukkaita.